No, hyvää huomenta. Ajattelin tässä pikku asian kertoa tosiasian vangista ja vangin vapautumisesta. Siitä, että miten se pelottaa, kun vapautuu. Se on tosi ahdistavaa se vapautuminen, jos olisin pitkältä tuomiolta vapaudut. Mäkin olin 3 kuukautta pelkästään sisällä, että mä en liikkunut niin mihinkään. Kun ahdisti niin paljon muut ihmiset, kun viettänyt 5,4 vuotta samalla ongelmissa 12 ihmistä samaan aikaan porukkaa. Kyllä se ahdistaa tosi paljon. Mun mielestä vankeja pitäisi paremmin kotiuttaa ja sopeuttaa yhteiskuntaan. Mun kohdalla sitä ei ainakaan tehty, että mut potkastiin suoraan vaan portissa ulos pihalle ja sanottiin, että bye bye, kassit kädessä. Ei saanut kämppää tai mitään. Niin oli se vähän vittuvainen lähtökohta lähteä siviiliin, niin lähdepä siitä sitten rakentamaan elämää. No ei siitä mitään sitten tullut. Nyt ollaan tässä, mikä taas täällä vankilassa kautta sairaalassa, niin ei hirveästi toiminut toi. Ei Linnan kierteessähän mä oon ollut pitkä aikaa, että se on vittu perisestä. Et siitä on vaikea päästä pois, mutta mä oon kamppailu, että mä pääsen pois siitä Linnan kierteestä, että mä en sinne enää palaa. Ja sen jälkeen kun mä täältä joskus pääsen täältä sairaalasta pois, niin mä en tänne enää ikinä palaa, että sen mä lupaan, että mä oon aina mun mieluummin vaikka henkeni, kun palaan näihin paikkoihin. Nää on ihan viimeisiä paikkoja, mihin mä alan enää tulemaan. Ei mulla muuta. Tässä oli pieni asia tästä vankilasta vapautumisesta, pieni avautuminen. Että nyt ei tarvitse mun ainakaan useaseen vuoteen vaatia haaveilla sieltä vapautumisesta, ettei nyt tarvitse siihen stressata, mutta ajattelin nyt vaan, että on monia muitakin samanlaisia ihmisiä varmasti samanlaisessa tilanteessa. Ei mulla muuta. Morjentes. Arkucci.